Arto Puska Maritimilta morjesta. Nyt olisi tällä kertaa vähän vessa-asiaa. Eli jos tulee vessan vaihto tai rakentaminen ajankohtaiseksi, niin meillä olisi tarjota aika hyviä vessoja. Tässä meillä on ranskalainen Sanimarin, joka on tehnyt vessoja jo hyvinkin pitkän aikaa ja on aika tunnettu merkki maailmalla. Tuodaan sitä maahan ja mikä Sanimarinista tekee hyvän, niin on se, että se on todistetusti niin markkinoiden hiljaisin sähkövessa. Itse kilpailijan tuotetta käyttäneenä niin tiedän kyllä mistä puhun, nimittäin tuolla Saariston satamissa niin välillä kuulee ja omakin WC valitettavasti vielä, niin ääni kantautuu aika pitkälle, että ne on yleensä murskepumppu kun lähtee käyntiin, niin se on aika äänekäs. Mutta Sanimarin ei, se on hyvä valtti, hyvin toimintavarma. Ja tässä meillä on esimerkiksi operatiivisessa toiminnassa on 3.2 tällä hetkellä. Ja voidaan laittaa se tuosta päälle ja kuunnella, niin on hiljainen ja sähkövessa niin aina niin sen asentaminen on helppoa. Eli Sanimarinilla löytyy nuo early entry mallit ja muuta, niin jos sulla on ollut siellä manuaalinen WC tai muuta, niin se menee ihan samoilla mitoilla sinne samoille paikoille. Ja sen asentaminen sillä tavalla, että sähkövessahan aina laitetaan olemassa olevaan vesijärjestelmään. Eli toinen vaihtoehto on ottaa sieltä sun oman veneen makeasta vedestä se paineistetusta järjestelmästä se huuhteluvesi. Tai sitten mikä yleisimmin tehdään, niin laitetaan sinne erillinen pumppu sitä merivesihuuhtelua varten. Ja siinä käytetään yleensä sitten kalvopumppua, eli jos puhutaan niin kuin muuten hiljaisesta vessasta, niin se kalvopumppu etuna on se, että se on myöskin näissä vessajärjestelmissä se oikea vaihtoehto ja hiljaisin. Sitten jos mietitään niin kuin käyttökytkimiä vaikkapa, niin voit valita erilaisia. Tässähän meillä oli tämä hieno lukse. Siellä on iso hätä, pieni hätä ja sitten tyhjennys esimerkiksi purjeveneessä, kun lähdetään menemään tarpeeksi kallelleen, niin me saadaan se pönttö tyhjäksi siitä olevasta vedestä sitten niin kuin lopullisesti. Löytyy vähän fansimpiä kytkimiä ja sitten on tämä ihan perus, mitä ehkä itse suosin eniten. Eli siinä on yksinkertaisesti toisesta tulee vettä sisään just niin paljon kuin tarvit. Ei tarvitse miettiä, että oliko iso vai pieni hätä tai huudella monta kertaa. Just sen verran vettä sisään kun tarvitset ja sitten toisesta murskainpumppu käynnistyy, työntää sen sun septisäiliöön. Tämä on hyvin toimintavarma, että aina kun sitten on elektroniikkaa ja muuta, jos venettä säilyttää ulkona ja muuta, niin kaikkein varmin ja yksinkertaisin asentaa on toi manuaalikytkin. Manuaalikytkimessä on karvat valmiina sille sun huuhteluvesipumpulle, eli se käynnistyy nappia painamalla sitten, kun se on katkaisimeen kytketty. Ja tää on tietysti kaikki ne on soft close toiminnolla, että aika kivasti ja soljuvasti menee kannet kiinni ja muuta. Ja tää oli tietysti, niin tää on uutuusmalli, tulee meille nyt syksyllä 3.2. Se on vielä korostetusti hiljaisempi sen takia, että sinne on valettu foamia vielä pöntön sisään, joka vaimentaa sitten käyttöä entisestään. Sen lisäksi meillä löytyy tietysti early entry mallit. Meillä on Maritimin kampanjaluettelossa. Siellä on parikin eri mallia, eli nämä on nämä tämän kauden tarjoustuotteet. Ja tietysti aika kiva tarjoushintakin. Eli niitä on saatavilla sitten Maritimin verkkokaupasta maritim.fi tai sitten meidän joltain valtuutetulta jälleenmyyjältä. Se mikä siinä on hyvä, niin kaikki komponentit, jos sulla joku hajoaa ja muuta, takuut toimii ja sitten myöskin se, että kaikki komponentit on meiltä saatavina varaosina.